Oikeesti voiko mersumiehiä luottaa? Ei. Ne on kaikista pahempia. Sen takia se on niin iso takatilakin, että sinne saa naisen makaamaan. Tuonne noin paneskelemaan vaan. Ties vaikka kuinka monta akkaa se on jo vienytkin, kun koko ajan oli asussa. Mitä? Ei tässä vaan höpöttelen vaan omia niitä. On kaunis kesä ja sellaista. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. All the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Mitäs sanotte, jos mä ostan itselleni retkiautoksi tän Viton tästä? Lankomiehen Viton. Mä oon tässä vähän mietiskellyt. Oon mietiskellyt, että mulla on toi farmarimersu sinne Patja. Sillä pääsis kyllä, mutta se olisi sit enemmän sellaista hostelliretkeilyä. Aina se on vähän, sinne ei oikein jääkaappia saa ja se ei sinne oikein, ei tollaisen farmariin nyt oikein mahu. Mutta jos olisi tällainen Vito, niin tänne saisi jo jääkaapin ja litiumakun. Isokin paneeli mahtuisi katolle ja sänky. Ei tänne nyt mitään rakennelmia, tää on lyhyt ja matala Vito. Ei tänne nyt mitään siis rakennelmia mahdu. Tai no mahtuisi, jos nyt alkaisi oikein tekemään, mutta en mä rupea enää nyt mitään kunnollisia retkiautojuttuja tekemään. Ja tämäkin menisi, jos tää niin kuin toteutuisi, niin menisi semmosena, että en mä tänne tekisi edes eristyksiä. Et, no ehkä jos jotkut vanerit nyt ehkä seinille ja päällystäisi ne jollain kankaalla ne vanerit, seinävanerit, mutta se olisi sit siinä, että en mä ala mitään eristyksiä tonne laittelee. Sitten kun laitat eristykset, niin sit pitäisi kaikki, tässäkin on kattoikkuna. No tää on täällä ohjaamon puolella, nyt tää nyt ei haittaa sinänsä, mutta varmaan vuotaa. Ja sitten näissä on irrotettava katto. Näissähän siis on ihan tällaisella pultilla toi kattolevy kiinni. Että sen saisi niinku irti tän katon ja tähän saisi tehtyä korokkeen vaikka, korotetun katon. Ja näin, mutta mä veikkaan, että tääkin vuotaa noista saumoista nytte. Niin toi pitäisi avata massailla, tehdä kaikki tollaset tiivistyshommat ja muut ja sit se alkaa menee jo. Niilakin tykkää tästä. Se on koko aika täällä autossa. Ovet on auki, se on aina täällä. niin en mä mitään eristyshommia alkaisi tekee, että sehän on sitten auringossa kuuma ja viileissä se on kylmä. Ja se on sitten tavallaan ongelmallista, mutta ei tää nyt mihinkään varsinaiseen asumiskäyttöön tuliskaan, vaan ideana olisi se, että tässä voisi asua aina vaikka viikko kerrallaan tai 5 päivää kerrallaan. 5 päivää putkea autossa, sit yö hostellissa, sit taas joku 3 yötä, 5 yötä autossa ja sit taas hostellissa. Et silleen sanotaan, että kerta viikkoa hostellissa tai 2 kertaa viikkoa hostellissa, joku 20 yötä tai jotain. Tai leirintäalueella, miksei leirintäalueellakin. Et pääsee suihkuun ja tälleen. Mä nyt en tiedä, olisiko se sitten tää Vito. Ei sen ole pakko olla tää Vito, voin mä
myyä ton mun Mersu ja ostaa nettiautosta jonkun toisenkin Viton. Jos jollain muuten on Vitoja, haluaa vaihtaa farmari Mersu E320, niin tehdään vaihtokaupat. Mutta tämähän on pien tää Vito. Tää on tosi pieni, et ei tänne, jos tähän laittaisi pituudeltaan sängyn, niin tää on siis ison parisängyn kokoinen tää tila. Ei tänne muuta mahu. Mut ajattelin sellainen levitettävä, seinästä levitettävä sänky, jonka nostaa tonne seinälle. Niin se, no sit täällä olisi tilaa, en mä tiedä mitä sillä tilalla nyt täällä edes tekee, kun no, mä en ole nyt hirveän tarkkaan tätä suunnitellut, mutta oon mä tätä miettinyt, että oishan tää kivempi retkiautosysteemi kuin farmariauto. Mahdollistaisi huomattavasti enemmän juttuja. Saisi sen aurinkopaneelin ja kunnon litiumakun tänne ja jääkaapin. Sitten tarvisi käsienpesupaikka. Eli joku 20-litrainen vesikaniterisysteemi. Ja vaan pöydän alla. Ihan nyt tällainen perus, mitä nyt monilla on retkiautoissa. Niin sellainen vesikaniterisysteemi, että saa käsiä pestyä. Se on sellainen asia, mikä on hyvä olla, että saa kädet pestyä jossain. On noita jokia, puroja, järviä ja kaikkia, mutta että ne saa pestyä silloin, kun tarvii ja haluaa. Joku vesisysteemi ja tällainen. Senkin voisihan se olla tosi ralliin kanisteri ja sillä missä on hana. Että tossa noin vaan pesee, eihän se nyt. Vaihtoehtojahan on. Ja vessana toimii sitten, mä olen ihan täysin erotteleva, tai ei tarvitse olla välttämättä erotteleva, mutta tällainen muovipussi vessa, niin kuin mökkivlogi, jos olette kattonut, niin sinne mökille hommasin sieltä Motonetista sen 25 € maksaneen ämpäri vessan muovipussisysteemi. Täysin hyvä. Niitäkin on sellaisia kokoon taitettavia, vähän niin kuin retkituolimalli, missä on sitten vaan se reunusta ja sitten siihen vaan pussi, että se niinku yksinkertaisuudessaan. Et jos ihan yksinkertaisesti, niinku, että joku paskantamislaite pitää tietysti olla, että jos puskassa on, niin. Mut muovipussihomma, se on niin kätevä. Paskomisen jälkeen vaan muovipussi kiinni ja roskat roskikseen. Sekajätteeseen vaan. Niin tämmönen, kyllähän tää retkiautoiluhomma, niin kyllähän se ei siitä niinku pääse. Ei siitä pääse. Että montas kuukautta tässä nyt muutama kuukausi mennyt ja sitä jo suunnittelee retkiautoa. Onhan se niin, että jos etelääkin lähtisi, niin matka menisi mukavasti, hyvä ajaa, tällainen Vito. Pienkulutuksinen. Asumisosat on alkeelliset, jopa huonot, mutta kuitenkin toimivat. Kyllä sellaisen pystyy viikko autossa ja sitten yksi yö hostellis. Sitten taas viikko ja sitten ollaankin jo Kreikas tai Turkis tai Italias tai Espanjas. Niin kyllä se toimisi. Ja sitten siellä Kreikassa tai missä nyt onkaan, niin talven, niin sieltähän voi vuokrata sitä asunnon pariksi kuukaudeksi. 3-4 kuukautta vuokraa asunnon, niin semmonen. Sellaista suunnitelmaa tässä. En tiedä, olisiko se sitten tää Vito vai joku toinen Vito. Sillä nyt ei ole merkitystä sinänsä. Tää nyt tässä on ollut, tätä on vähän laiteltu, mutta onhan tää tällainen raksapaku, että kyllähän täällä niin kuin on vahva tämmönen dunkkis. Mikä tää nyt on, joku moottoriöljyn ja kaiken muun paskan sekoitus. Varmaan tää mattokin, niin tää on aika paskainen tää matto ja
varmaan toi vesivanerikin, en tiedä missä kunnossa, no aika huonossa kunnossa. Et kaikki tällaiset ja noi seinäkankaat kun irrottaa ja kaikki vaan pois ja pinelinellä pesee ihan painepesurilla vaan koko sisustan täältä ja harjailee ja huuhtelee ja niin saishan tästä nyt puhtaan ja raikkaan. Ei se siitä ole kiinni. Joo, ei kyllä mitään eristyshommia jaksa. En mä mitään eristyshommia jaksa. Sitten värjötellään. Kyllä joku diesellämmitin voisi sit olla. Mutta tai kyllä sit pitää diesellämmitin olla. Talviaikaa vaikka oot kuinka etelässä, niin kyllä sitten diesellämmitin tarvii. Varsinkin jos ei ole eristystä, niin se huutaa sit koko aika. Ja auringossa on sit kuuma. Tulee tosi kuuma. Mutta eipä sitä nyt autossa ovet auki sit vaan ja auto varjoo ja näin poispäin. Se on vähän sellaista säätämistä. Se on sit vähän enemmän säätämistä, mutta kyllähän sen nyt tietääkin, että se on säätämistä, jos edes suunnittelee tällaista retkiautoa, mikä on vaan niinku retkiauto. Kyllähän sen sitten tietää, että sitähän se on. Retkeilyhän se on sit. Alkaa muistuttaa telttailua yhä enemmän ja enemmän vaan. Mutta tämmönen suunnitelma tässä nyt olisi. Eihän tää mikään priimahan tää ei oo. Pellit on huonot ja tää on jotain spraymaalia maalailtu ja tollaista. Mutta kuten tiedätte, niin ylimaalaukseenhan tää mulla menisi, että peltikatto maalii sit vaan armeijan vihreätä ja sittenhän siitä tuli hieno jopa. Eihän siinä mitään. Tässähän olisi tällainen markiisi valmiina. Sängyn alla voisi olla joku pien kaasuhella, jos nyt alkaa ihan hurjaksi rupee. Pien kaasupullo ja sit joku. Tai en tiedä, sit jos on iso litiumakku, niin miksei tietysti voisi olla joku sähköliesikin. En tiedä. Tällaisia. Kommentoikaa mitä ootte mieltä. Että Oisa sit kiva jotain pientä. En mä mitään niinku täyttä rakentamista rupea. Siinä menee vaan rahat ja terveys. Mutta sellaista, ettei mikään ole kiinteää. Mikään ei ole missään tapauksessa mikään ei tulisi kiinteäksi. Et katsastus, tää pysyisi pakettiautona, se on se pointti. Eli sillä mennään. Se on se ykkösjuttu, pakettiauto. Kaikki pitää olla helposti pois otettavissa. Eli jos on joku pöytäsysteemi, niin se on vaan kulmaraudoilla lattiassa kiinni. Sitten se kulmaraudat irti ruuvataan vaan ja otetaan katsastukseen pois ja tälleen, että tällainen systeemi sen on oltava. Niilo tykkää ainakin ideasta. Joo, eiku. Tässä miettinyt vaan, että olisi kiva käydä Norjas tänä kesään. En ole ikinä käynyt Norjas nimittäin. Sitten olisi kiva käydä Puolassa. Varsovas ja Auschwitzissa tietenkin uudestaan. Ja kaiken maailman paikoissa olisi kiva käydä. Ja mähän meinasin ja edelleenkin niin kun on sitä mieltä, että tällä Mersulla, farmarimersulla voi ihan hyvin retkeillä tolleen, mutta mä oon sit kuitenkin vähän alkanut kääntyä kuitenkin ton Viton puolelle.
Sprinterit menee liian kalliiksi. Niissä olisi kyllä koko enemmän ja no koneet, niissä on ihan samat koneet. Ei niissä nyt ole silleen eroa. Tuolta mä tulin. Tähän mä jäin. En tiedä yhtään mitä kävi. Yhtäkkiä vaan alkoi kuulua hirveä. Mä luulin, että mut tippu pakoputki, vaikka ei äänet muuttunut, mutta ensimmäinen mikä tuli mieleen, mitä helvetti, mitä tapahtui. Joo. Se on toi puoli, mikä rempattiin, niin en tiedä, oliko kiinnitykset irronnut jotenkin vai mitä, mutta joo. Se vähän nyt sit vääntyi ja halkes vähän tuolta ja tälleen vääntyili, et nyt sitten mä en saa sit käsineen, nyt mun on pakitettava, että se kääntyy takaspäin ja ei saatana. Piti kuvata, mutta en mä tajunnut kuvata. Unohin painaa nauhoitusta. Joo. Vittujen vittu. Onneksi ei hainnut takavalot. Eikä tossakaan nyt mitään vahinkoa. Hyvä, mä kuvailen nyt ihan mihin sattuu. Ei tässäkään nyt sen suurempaa vahinkoa. Tai no, vahinkoa ja vahinkoa. Kyllä sen vahinkoa kävi, mutta en tiedä vittu. Nyt on ilta jo. Ilta 10, en mä jaksa nyt miettiä. Ei saatana. Pitää körötellä hitaasti. Se pysyy tos pikkusen pysyy. Eiköhän se tosta tipahda kohta. Se on siinä niinku, se on siinä välissä. Ja se ura mihin se menee, niin se vähän pysyy siinä, mutta no, vittu pitää tällaistakin paskaa vittu. Tuollainen täysin turha typerä. En tiedä miten se miten se tolleen irtos. No, joku kiinnitys revennyt tai me kun laitettiin uudet pultit sinne ja tolleen, mut en sit tiedä. No pääsin ainakin kotipihaan. Tää olikin 200 metriä kotipihasta kun toi kävi. Et onneksi ei käynyt kauempaan tuolla. Vittu. No niin, nyt on puskuri taas paikalla. Hyvin istuu. Lisää maalaushommaa tuli. Aika paljon se raapi hiekkatat. Maalaushommi, joo. No eihän siinä sit muuta kuin. Toi on vähän huono toi kromilista tos, kun sekin otti osumaan, mut en tiedä millä sitä saa korjattua enää. Tuolta se vähän halkesi. Alareunasta täytyy korjailla. Ja tossa on kans pikku halkeamaa. Muuten pysyy ehjänä. Ei taipuillutkaan mitenkään se kummemmin, että hyvä niin. Ja
peräkoukusta hajosi toi. Mulla on sellainen käsikranaatti koukun tulppati siinä, niin se hajosi. Ei jäänyt kuin renkula jäljelle. Joo, siinä oli nyt tämänkertainen video, tällainen pläjäys. Ja nähdään sitten seuraavalla videolla. Vähän kalastusta luvassa. I'm